Eli aloitetaan siitä, että kokoomus voitti vaalit ja on kansanedustajien määrällä mitattuna suurin puolue. Ja siksi just kokoomuksesta kutsutaan muut neuvottelemaan ja sopimaan ensin vaan siitä, että kuka vetää hallitustunnusteluja. Eli on hallitustunnustelija. Ja yleensä se on se suurin puolue ja sen puolueen puheenjohtaja. Ja sitten seuraavaksi tulee se vaihe, kun tämä valittu hallitustunnustelija pistää muille puolueille menemään tämmöisen listan kysymyksiä, joilla yritetään selvittää hallituksen muodostamisen kannalta olennaisia asioita. Näiden vastausten perusteella hallitustunnustelija ilmoittaa, että kenen kanssa se haluaa aloittaa ne oikeat hallitusneuvottelut, joissa sitten sovitaan ja neuvotellaan hallitusohjelmasta, työjaosta, ministereistä sun muista. Jos sopu ei synny, niin näitä neuvottelukumppaneita ja samoin hallitustunnustelijaakin voidaan vaihtaa. Ja sitten kun nämä neuvottelut on neuvoteltu ja hallitus on kasassa, niin eduskunnan pitää vielä äänestää siitä, että hyväksyykö he ehdotetun pääministerin. Ja jos kyllä, niin siinä vaiheessa tämä homma alkaa olla muodollisuuksia vaille paketissa.